Luonnonkonserttisali on latvialainen tapahtumakonsepti. Se yhdistelee tiedettä, luontotietoutta, taidetta, luonnonsuojelua. Luonnonkonserttisalissa ajatuksena on, että taiteen tunteen herättämisen keinoin voitaisiin saada ihmiset luonnonsuojelun puolelle. Luonnonkonserttisalissa tärkeä on tämmöinen sankari. Sankari vaihtuu myös vuosittain. Se on aina joku laji, jonka kautta voidaan lähestyä tätä valittua teemaa sit mielenkiintoisella tavalla. Bombus hypnorum, eli kartanon kimalainen, valikoitui tämän meidän teoksen sankariksi. Ja me päästäänkin tarkastelemaan luonnon monimuotoisuutta tämän meidän sankarilajin silmin. Kartanon kimalaisen elintavat ja muut biologiset seikat ja uusi tieto, mitä mehiläisiin liittyy, on ollut tämän työryhmän taustalla ja tämän teoksen rakentumisen taustalla. Mä olen tässä luonnon konserttisalissa tämä kuningatar kimalainen, the queen bee. In 2006, right people meet in right place. Sylvia Norkalinč was at that time UNDP project manager. Ingus Ullmann is musician, and Otto Soperman is scientist who lead this project. They meet together, and finally was created Nature Concert Hall. Ja nyt se, mitä tämän projektin avulla pyritään tuottamaan, on tunteita, tunnereaktioita, elämyksiä siitä, mitä se luonnon monimuotoisuus on. Ja miksi se on tärkeää. Ja sitten myöskin sitä, että minkä takia tai mitä minä itse voin sille asialle tehdä. Minä voin tehdä asialle jotain tilanteen parantamiseksi. Ja tämmöinen elämyksellinen projekti on äärimmäisen hieno keino tässä asiassa. Luonnon monimuotoisuuden turvaaminen on itse asiassa Metsähallituksen yksi keskeisiä tehtäviä valtion vesi- ja maa-alueilla. Ja kaikki toimet, mitä me luonnossa ja luonnonsuojelualueilla ja muualla tehdään, niiden tulee perustua tietoon. Tieto on sitä, mitä se luonto siellä on ja mihin suuntaan se on kehittymässä. Ja sen tiedon, kun me sitä saamme ja keräämme, niin sen me haluamme tietysti myöskin ihmisille sitten levittää ja jakaa. I think art is just part of our life, and like biodiversity is part of our lives, same is also art. And I think people very appreciate being here when they come to Nature Concert Hall, where they see how science can be combined with art, and art is here and science here is explained in very nice way so that people understand. And we work for nature conservation, we are like mediators between scientists and artists to give some explanation in understandable way so that society can get it much better. Tämä Bombus, eli tämä meidän luonnon konserttisalin pääosan esittäjä, tuo ikään kuin kasvot tälle niin kuin monimuotoisuudelle ja myös sille luontokadolle, joka Suomessakin on käynnissä. Tällä hetkellä suurimpia uhkia ilmastonmuutoksen lisäksi on varmaan tehomaatalous, eli maatalousympäristö alkaa muuttumaan koko ajan yksipuolisemmaksi. Eli meillä ei ole kimalaisille enää pesäpaikkoja, ne tykkää pesiä vaikka pellon pientareissa. Nykyään kun salaoitetaan peltoja, niitähän pientareita ei sitä enää ole. Eikä ole myöskään näitä kukkia, mitä kimalaiset tarvitsee ruuaksi. No, pernebiotoopit on lajimäärältään Suomen lajistollisesti rikkain elinympäristö. Eli siellä elää kaikkein eniten lukumääräisesti lajeja, jotka on häviämässä juuri sen takia, että näiden pinta-alat on vähentynyt huomattavasti tämän maatalouden muutoksen vuoksi. Ja tätä kautta me ollaan menettämässä paljon luonnon monimuotoisuutta. Pernebiotoopit on erilaisia niittyjä, ketoja, hakamaita, metsälaitumia. Tämmöisiä vanhoja perinteisen karjatalouden myötä syntyneitä ja sen ylläpitämiä avoimia ja puustosia alueita, jolle on kehittynyt omaleimainen eliölajisto aikojen saatossa. Pölyttäjät liittyy perinnebiotooppeihin sillä tavalla, että monet näistä pölyttäjistä niin he käyttää näitä perinnebiotooppeja ruoanhakuun, eli sieltä saa kukista mettä ja siitepölyä. Ja sitten on tällaisia alueita, missä niin kuin nämä pölyttäjät, kimalaiset, mehiläiset rakentaa pesiään. Esimerkiksi kedoille niin on tämmöisiä hiekkaisia alueita, mihin
mihin on helppo sit kaivaa näitä kuoppia. Eli niillä on tämä tuttu reitti. Joo, kyllä ne reitin osaa, joo, kyllä, mutta sitten joskus ne on vaan sillä vähän hämillään, että miten ihmettä, kun aurinko paistaa noin. Sitä on tullut labrassa elelemään, niin aurinkovalo saattaa olla niin tavallaan, joo, siisti juttu niille, että ne ei niin meinaa päästä yli siitä. Two of them coming in, start fighting. No, no, not fighting, but they start rolling the ball at the same time, and they're kind of, okay. It's and we will give the reward, and the other one might fly off. I need to give the reward immediately when the ball is inside, so that they can associate the right moment, like when the ball is going in. That's the rewarding part. Jossa on tuoksu, mutta kun missä? Vielä vähän sitten, kun se kosketaan tuon, nyt se saa palkinnon. Me monesti peilataan meidän omien kykyjen kautta, meidän omien aistimaailman kautta sitä muiden lajien niin kuin elämää. Mutta kimalaiset ensinnäkin ne näkee eri värejä kuin mitä me nähdään, tai tietenkin näkee samat värit kuin mitä me nähdään, plus ne näkee vielä UV-värit. Sen värikyvyn lisäksi niillä on todella todella tarkka hajuaisti ja pystyy aistimaan ihan molekyylitasolla. Eli jos joku kukka tuottaa semmoista tuoksua, ja kimalainen oppii, että se tuoksu tarkoittaa sitä kukkaa ja se on palkitseva, niin se löytää sen jopa niin kuin satojen metriä, jopa kilometrien päästä. Näiden sekä värinäön että hajun lisäksi kimalaiset pystyy aistimaan myös tätä magneettikentän vaihtelua. Eli jos on kukillaan tietty varaus, ja sitten jos sinne käy joku toinen kimalainen tai pölyttäjä vierailemassa, niin se varaus muuttuu ja kimalainenkaan pystyy sen aistimaan, että okei, nyt siinä on käyty. Nyt sinne ei välttämättä kannata mennä, koska se saattaa olla tyhjä medestä tai siitä pölystä. Sitten ne pystyy myös haistamaan toisten kimalaisten jättämiä tämmöisiä jalanjälkiä ikään kuin. Ne pystyy haistamaan tämmöisiä hiiliyhdisteitä, joita kimalaisten tai muiden pölyttäjien jaloista jää sinne kukille. Eli kimalaiset pystyy aistimaan niin tämmöisiä tavallaan aivan erilaisia asioita, mitä me ihmiset ei voitaisi ikinä niin hajun kanssa samalla tavalla toimia. Ja sitten ne pystyy käyttämään myös auringon polarisoitunutta valoa hyväkseen, kun ne suunnistaa. Ja samalla ne käyttää myös maamerkkejä, vaikka puita tai pensaita tai kiviä tai ihan mitä tahansa maamerkkejä hyväkseen siinä suunnistuksessa. Eli ne pystyy käyttämään tosi paljon erilaisia asioita hyväksi siinä niiden niin kuin suunnistuksessa ja kukkien löytämisessä ja takaisin pesälle löytämisessä. Käsikirjoituksen rakenne perustuu yhden tämmöisen niin kuin kimalaisyhteiskunnan kiertokulkuun, joka kestää sen yhden vuoden syntymästä kuolemaan. Ja myöskin toi 4 vuoden aikaa nyt on aika tämmöinen klassinen tapa lähestyä tota näyttämäteosta. Bombus-teoksena on tosi monipuolinen ja aika rouheakin, just sen takia, että kun meillä on vuodenajat, niin jokainen osa on saanut aika oman identiteetin, niin mennään aika laidasta laitaan, että on iloa ja auvoisuutta, mutta sitten on myöskin sitä niin kuin realismia ekokatastrofista ja tuhon uhasta. Lähdettiin Maxin kanssa hahmottelemaan sillä ajatuksella, että olisi kiva, että olisi niin kuin Maxin joku oma hetki ja sitten olisi vähän niin kuin mun hetki ja sitten olisi sellaista yhteistä yhteistä biisiä lopuksi. Oli jotenkin hauskasti jaettu se sävellysvastuu. No se alkaa, teos alkaa niin kuin kesästä, milloin kaikki on käynnissä. Ja siitä sulla oli idea, että käytettiin just niitä säveliä, missä se mun mielestä, muistaakseni, että missä se pesä surisee. Niin se meni niin kuin sun sellaisen idean mukaan ja me yhdessä visioitiin, että siitä tulisi semmoinen, niin kuin maalataan semmoinen vehreä romanttinen mielikuva siitä niin kuin niitystä ja sello kuljettaa ja jotenkin semmoinen, kaikkea tapahtuu, siellä arpekkio pyörii, pötökät on hommissa. Tätähän lähdettiin tekemään tosi niin kuin työryhmä vetoisesti ja ajateltiin, että pidetään siis workshop viikonloppuja ja niin kuin luodaan kaikki vähän niin kuin yhdessä. Linja oli se, että ryhmävoima, niin sitä kautta niin kuin yhdessä tuumin, yhdessä tekemällä saavutetaan jonkunnäköinen voimaantuminen ja se on niin kuin mahdollista. Ja siihen aikaan oli niin kuin ehkä enemmänkin puhetta just siitä,
että kun tätä informaatiota tulee niin paljon, niin yksilö saattaa kokea ihan kuin ahdistusta sen kaiken informaation alla siitä, että mitä minä nyt voin tehdä sitten luonnon eteen, kun olen vain pieni ihminen. Tämä yhteistyö tämän taiteilijaryhmän kanssa on ollut tosi mielenkiintoista. Minusta on henkilökohtaisesti tosi kiva tehdä töitä muiden taiteen lajien edustajien kanssa. Ollut mahtavaa nähdä ensimmäiset treenit, kun puku oli päällä, että miten se tanssija niin kuin pääsi siihen. Se heti ymmärsi sen puvun tarkoituksen, kun on iso karva tuolla selässä, niin se heti niin kuin jotenkin pääsi siihen pukuun mukaan. Ja se on jännä, kun pistää puvun päälle ja näkee, että kun ihminen lähtee, näyttelijä lähtee niin kuin liikkumaan sen, tai esiintyjä lähtee liikkumaan sen puvun kanssa, niin tietää, että okei, että nyt meni nappiin. Mä kyllä kattelin niiden menoa, että tuli tavallaan se niiden niin kuin semmoinen niin kuin habitus ja niiden olemus, että miten ne siellä tosi määrätietoisesti ja sillä tavalla niin kuin omaa agendaan noudattaen meni siellä kukissa ja nurmikolla. Ja ne oli aika semmoisia niin kuin symppiksiä ja koomisia tyyppejä mun mielestä. Tämä on ollut siinä mielessä just prosessina hirveän kiinnostava, kun ei ole ollut mitään selkeää niin kuin ohjaajaa, joka tavallaan liidaisi ja olisi joku semmoinen kirkas se yksi näkemys, jota kohti jotenkin selkeästi joku ohjaa. Että sitten niin kuin on ollut ehkä just vähän tämmöinen kimalaisparven neuvottelutilanne, joka sitten on hitaasti niin kuin lähestynyt toinen toistaan ja siitä on muodostunut joku vähän, mä luulen, että vähän niin kuin kaikille tekijöille niin kuin yllättävä lopputulos sillä lailla ja niin kuin erilainen, mitä kukaan yksi olisi ehkä jotenkin osannut kuvitella. Mua kiinnosti se, että mitkä on niin kuin vähäisimmät elementit, millä voi toteuttaa konserttiteosta sillä lailla, että siitä tulee yhteinen jaettu kokemus. Luonnon monimuotoisuus ja erilaiset ympäristökriisit vaatii meiltä niin kuin uutta katsantoa, uutta näkökulmaa. Ja yksi niistä tarvittavista katsannoista on se, että me aletaan pikkuhiljaa kiteyttämään, kirkastamaan niitä tarpeita, mitä meillä on. No mä tässä teoksessa toivoisin, että mun tanssi- tai liikekieli tässä teoksessa olisi, että se on niin kuin osana tätä kokonaisuutta. Ja että tämä kokonaisuus voi toimia semmoisena elämyksellisenä kokemuksena tai kokemuksellisena elämyksenä. Tämän tapahtuman aikana on paljon toiminnallisia rasteja, joissa tutustamme ihmisiä erilaisiin keinoihin, miten he voivat itse olla mukana estämässä luontokatoa. Ja myöskin samalla pyritään vähän tuomaan ihmisen lisätietoa siitä, mitä se luonnon monimuotoisuus on, miksi se on tärkeää ja miten minä itse voin olla sitä tilannetta, luonnon luontokatoa estämässä ja tilannetta parantamassa. Tapahtumaketjuja ja ekosysteemeitä. Tosi pienetkin osat saattaa saada tosi ison vaikutuksen aikaan. Et sitten jos sieltä yksi pikkupala puuttuu tai voi huonosti, niin sitten se saattaa näkyä jonain ihan tosi katastrofaalisenakin vaikutuksena. Monestikaan me ei ajatella sitä, että jos me leikataan se nurmikko lyhyeksi, niin siinä ei ole kukkia, jotka tuo ravintoa sitten kimalaisille muille pölyttäjille. Eli voitaisiin jättää ainakin osa nurmikosta ihan niin kuin leikkaamatta. Se on niin kuin helppo teko. Esimerkiksi kuluttajina, kun me ostetaan kaupasta, niin se on aika helppoa valita nykyään sieltä tuotteita, jotka joko tukee luonnonsuojelua tai on sitä vastaan. Ja näillä valinnoilla on iso merkitys. Sanoisin, että Bombuksen tärkeä viesti on välittää jonkunlaista tarvetta havahtumiseen, että nämä asiat on niin kuin ihan tosia. Totta kai se tuntuu
hankalalta aluksi, että sun pitäisi muuttaa omaa ajattelua, koska sä oot kasvanut siihen niin kuin sisälle. Ei se ole paha asia, vaan päinvastoin se avaa jotain uutta. Hyvä. Meillä on ehkä jollain tapaa jopa ähky kaikesta tällaisesta ilmasto- ja luonnon monimuotoisuus suojeludatasta. Mutta mä uskon, että tämä Metsähallituksen ja Artlabin luonnon konserttisali tapahtumakonsepti ja ylipäätään koko hanke avaa uusi ovi sillä ajattelutavalla, että mitä jos kokeiltaisiin taiteen keinoin päästä ihmisten mieliin ja ehkä sydämiin. Mielettömän mielenkiintoisia, tuommoisia niin superötököitä, pieniä, mutta niin tärkeitä. On mahdollista vaikuttaa, on mahdollista toimia, on mahdollista muuttaa sitä, miten ajattelee ja mitä tekoja tekee. And I believe this, it is not last concert. It's not last concert, Nature Concert Hall. Just beginning. Just beginning. So it's really we wish you in Finland to have more of those lawn on concert sali.